Heipä hei, arvoisa LBR:n porukka siellä päin. Tämä on erityisesti nyt teille tämä video. Tämä on tämmöinen niin kuin varoitusvideo, että älkää ikinä tehkö näin. Eli multa katosi kaikki mun tallentamani, tai siis mun seuraamani LBR-kanavat mun tililtä. Ja mä mokasin siinä itse. Eli mä asensin LBR-sovelluksen ja kirjauduin siihen sisään. Ja siinä kirjautumisvaiheessa niin se kysyy sit sulta tavallaan, että mitä kanavia sä haluaisit alkaa seuraamaan. Ja se yleensä kysyy sitä siinä kohtaan, kun se ei saa vaikka heti yhteyttä sinne synkronointipalvelimelle, mikä synkronoi sitten LBR TV:n kanssa tavallaan niin kuin sun tilin. Ja mulla nyt kävi niin, että se ei ollut ajoissa sinne saanut sitä yhteyttä, ja se kerkesi mulle näyttämään kanavia, mitä mä voisin alkaa seuraamaan. Siinä oli sitten yksi kanava, mitä mä en ollut vielä seurannut. Mä ajattelin, että no, otetaan toi seurantaa. Niin ollas, kun kävikin niin, että sen jälkeen mä en seurannut enää mitään muuta kuin sitä kanavaa. Eli jos käy sillä tavalla, että kun te olette kirjaudutte sisään sovellukseen tai vaikka LBR TV, ja se näyttää tyhjää tavallaan, että se ei näytä niitä teidän tilauksia ja muita vastaavia tietoja siinä, ja ehdottaa sitten ottamaan niitä tilauksia, niin älkää missään nimessä ottako niitä tilauksia, koska silloin, varsinkin jos se valletti tavallaan synkronoidaan TV:n kanssa, niin siis .tv:n kanssa, niin silloin se vanha tieto niistä sun kanavista, mitä sä olet tilannut, ja myöskin sun takipilvestä, mitä sä seuraat, ne kaikki nollaantuu. Mulla kävi nyt tosiaan sillä tavalla, se ei vaikuttanut millään tavalla esimerkiksi mun niinku balanssiin, että siellä on niinku edelleen LPC, että kaikki nämä on kohdillaan. Mut takipilvi ja sitten nämä mun seuraavani kanavat, niin ne sitten niinku nollaantu täysin. Niin mä nyt kävin käsin hakemassa kaikki kanavat takaisin, mitä mä seuraan, että mä niinku rupesin uudelleen seuraamaan niitä. Se niinku ei ollut maailmanloppu, ja sitten mä Jikki-Tomin kanssa puhuin kanssa tästä ongelmasta, ja se olisi pystynyt niinku mulle antaa varmuuskopioista tavallaan sen, tavallaan nämä, se olisi niinku, .tv, siis lbry.tvn varmuuskopioista pystynyt mulle lähettämään takaisin tavallaan tämän mun vanhan konfiguraation, missä nämä mun kaikki asetukset ja muut on. Niin ja me yritettiinkin kyllä sitä tehdä, mutta se ei nyt toiminut, ja sitten se ei oikeastaan edes ollut tarpeellista. Se ei toiminut sen takia, koska siellä nyt se on jotenkin hitaana käy se .tv, ja se olisi alkanut varmaan toimia jossain vaiheessa, mutta se oli ihan ok, että mulla on uusi takipilvi, itse asiassa on parempi kuin aikaisempi ja näin poispäin. Mutta siis tämä on nyt niinku se, että muistakaa nyt se, että jos tulee semmoinen tilanne, että se sovellus ehdottaa seuraamaan uutta sisältöä tai rakentamaan uutta takipilveä ja muuta, niin älkää tehkö mitään siinä kohtaa. Menkää siihen yläkulmaan, siellä yläkulmassa on semmoinen ruksi, painakaa sitä ja odottakaa, että se synkronointi tulee loppuun. Niin kyllä ne kanavat ynnä muut tulee sieltä sitten tavallaan sieltä pilvestä takaisin. Et älkää vaan missään nimessä siinä kohtaan yrittäkö tilata uusia kanavia tai laittaa uusia takeja. Et älkää missään nimessä tehkö näin. Et siinä vaiheessa sit alkaa ongelmat. Ja sitten muistakaa ehdottomasti tallentaa se paikallinen wallet-tiedosto. Kun se on tehty, niin siihen voi aina palata paikallisesti. Eli kun te käytätte sitä ohjelmaa, niin siellä se wallet-tiedosto tallentuu .local@lbry
Ja, no se on LPR-hakemisto siellä .local-hakemisto sisällä. Eli kotihakemisto .local ja niin päin pois. Mä en ole ihan varma, onko se Windowsilla sama, mutta Linuxilla se on ainakin näin. Ja se löytyy sieltä, ja se kannattaa tallentaa se koko se Wallets-hakemisto sieltä, niin se kannattaa tallentaa ja siirtää jonnekin varmaan paikkaa. Et jos tällaista tulee, että se ihan TV-hän ei saada yhteyttä, niin sitten ainakin teillä on se oikea paikallinen Wallet-tiedosto, mikä sisältää nämä tiedot, ja sitten siitä tiedostosta lähetetään pilveen, sitten niin kun sä teet uuden, tai kirjaudut tavallaan uudessa vaikka käyttöjärjestelmässä, jossa olet asentanut, niin kuin mulla oli. Joo, ei kai tässä sen. Nyt on kaikki hyvin kuitenkin, että tuosta oli se hyöty, että mä jaksoin jopa nyt keskittyä siihen takipilven päivittämiseen. Mä tein sinne vähän paremmat takit ja näin poispäin, että mä näen parempaa sisältöä ja enemmän sisältöä. Näin tiedä parempaa, mutta enemmän ainakin. Ja kaikki nämä mun essentiaalit kanavat, niin mitä mä oon seurannut, niin on siellä taas. Et saattoi ehkä jotain ihan uusia tilauksia nyt sitten kadota tuosta, no, mutta mä veikkaan, että on mun takipilven kautta. Mä löydän ne uudelleen niin kuin aikaisemminkin, että ei tässä sen. Et ei tässä sen suurempaa ollut, mutta siis nyt pitäkää huoli siitä, että se Wallet-tiedosto, niin pitäkää se varmuuskopioitunut, mutta ehkä joku Crontab siihen tai joku vastaava, että se varmasti tallentuu johonkin varmuuskopioihin. Mä en ollut sitä tehnyt, itse asiassa olen tehnyt, mutta se on niin vanha, että siitä ei olisi ollut enää mitään hyötyä tässä vaiheessa. Ja tämä ei tosiaankaan niin kuin nyt millään tavalla koske siihen, että LPC:t katoisi. Tämä ei ole se Wallet, tavallaan niin kuin se osa siitä Walletista. Ei mitään ongelmia sen suhteen, sulla on edelleen omat kanavat ja kaikki näin. Mutta nämä niin kuin vaan tällaiset niin kuin päälle rakennetut konfit, niin ne katosi. Ja nehän nyt äkkiä sitten sai tehtyä. Ja suhteellisen nopeasti sain myöskin haettua noin kaikki kanavat itselleni takaisin. Että ei siinä sen, mutta tosiaan. Olkaa varovaisia. Täältä tähän.